Nyt käymme lyhyesti läpi ilmoittautumisen exam-tenttiin. Muista, ilmoittautuessasi exam-tenttiin saat yleensä opettajaltasi linkin suoraan examin tentti-ilmoittautumiseen. Tämän tentti-ilmoittautumislinkin opettaja voi jakaa esimerkiksi login toteutussuunnitelmalla tai Moodlen kautta. Huomioi aina ilmoittautuessasi opettajan antamat ohjeet ja muista, että opettaja määrittelee kaikki tentin asetukset, määrittelee sen, millä jaksolla eli millä tenttiperiodilla voit tentin suorittaa ja kauanko sinulla on aikaa yksittäisen tentin suorittamiseen. Muista myös, että opiskelijana sinun tulee lukea exam-opiskelijan ohjeet huolellisesti. Ja sieltä löydät myös ohjeet, mikäli sinun tarvitsee muuttaa tai peruuttaa tentti-ilmoittautumisesi syystä tai toisesta. Seuraavaksi katsomme, miten tentti-ilmoittautuminen tapahtuu. Helpoiten exam-järjestelmän löydät Satakunnan ammattikorkeakoulun etusivulta Oikopolut kohdasta exam-tentti-akvaario. Sieltä päädyt examin palvelun etusivulle, josta löydät kaikki tiedot esimerkiksi poikkeusaikatauluista tai kulkuohjeista, ja sivun alareunasta löydät ohjeet myös exam-opiskelijan ohjeisiin ja myös englanninkielisiin ohjeisiin. Täältä näet myös tenttiakvaarioiden vakioaukioloajat. Tämän sivun alareunasta löydät linkin exam-kirjautumiseen, jonka kautta pääset hakakirjautumisen kautta siirtymään suoraan exam-järjestelmään. Ja kirjautuminen tännehän tapahtuu opiskelijanumerollasi. Muista, että tarvitset opiskelijanumerosi ja salasanasi myös tenttitilanteessa, joten sinun on hyvä opetella ne ulkoa jo tässä vaiheessa. Hetken kuluttua järjestelmä käynnistyy ja pääset tentti-ilmoittautumiseen. Mikäli tulit examiin opettajan linkin kautta, sinulla näkyy suoraan ilmoittautumiset kohdassa opettajasi antama tentti ja voit varata sille suoraa tenttiajan sivun oikean reunan vihreän painikkeen kautta. Mikäli olet varaamassa aikaa johonkin muuhun tenttiin, löydät sen vasemman reunan tentit haun kautta. Sieltä voit hakea tenttejä opettajan nimellä, opintojakson nimellä ja usein myös toteutuskoodilla. Tenttiajan varaaminen tapahtuu tosiaankin etsimällä tentti, valitsemalla sieltä varaa-aika. Ja kun täältä klikkaat varaa tenttiaika-painiketta, pääset näkymään, jossa voit valita, mihin akvaarion haluat tenttisi tehdä. Eli tuolta löytyvät kaikki Sankin akvaariot. Jos jostain syystä haluat tehdä tentin jossain muussa kuin Sankin akvaariossa, tästä löytyy myös ohje tenttiajanvaraukseen ulkopuolisesta oppilaitoksesta. Eli tästä klikkaamalla näet, mihin korkeakouluihin voit tenttivarauksen tehdä. Huomioi, että mikäli käydät tenttivarausta toisessa korkeakoulussa, sinun tulee itse varmistaa, että kyseisestä akvaariosta löytyy tarvittavat ohjelmistot sekä selvittää kaikki ulkopuolisessa akvaariossa tenttimistä koskevat faktat, myös esimerkiksi tarvittavat kulkuluvat sekä pysäköinnit ynnä muut asiat, jotka liittyvät tenttimiseen toisessa korkeakoulussa. Teen nyt varauksen kyseiseen tenttiin Poriin, eli Porin tenttiakvaarioon. Pääsen näkemään tästä varausajat, mitkä siellä on. Kuten näette, tällä hetkellä juuri akvaariossa on hyvin täyttä. Vihreät kohdat osoittavat vapaita jaksoja. Ja täältä voitte selata sivulta toiselle vapaita aikoja. Ja klikkaamalla vapaata aikaa valitset sen omalle tentillesi. Kun olet valinnut ajan tuolta, voit vielä vaihtaa sitä esimerkiksi toiseen ajankohtaan ja huomaa, että voit tehdä varauksia vain seuraavan 30 päivän ajalle. Kun olet valinnut tenttiaikasi, voit vielä tarkistaa tilanteen tästä varauksen tiedot kohdasta ja sitten painamalla vahvista varauspainiketta vahvistat
varauksen. Ja tässä kohtaa sinun on hyvä tarkistaa, että ajankohta on juuri se valitsemasi. Näet tässä kohtaa myös, mikä on se tenttipaikkasi, eli mille koneelle sinun tulee tenttiakvaariossa mennä. Tilaohjeet sekä ohjeet tenttiin on hyvä lukea myös tässä kohtaa läpi. Mikäli syystä tai toisesta haluat myöhemmin muuttaa tenttivaraustasi, tapahtuu se kirjautumalla tänne exam-järjestelmään ja menemällä omat ilmoittautumiset kohtaan, josta päädyt tälle samaiselle sivulle. Täältä varauksen oikeasta yläreunasta löytyy 3 pistettä ja sieltä löytyy muuta ilmoittautumista. Ja sieltä voit joko vaihtaa tenttiaikaa tai poistaa koko tenttiin kohdistuvan varauksen. Muista, että sinun tulee kuitenkin itse varmistaa se, että sinulla on mahdollisuus tenttiperiodin kuluessa suorittaa tuo tentti.